Hei kaikille ja tervetuloa miestarinoita videon pariin. Pitkästä aikaa musta tuntuu, että tulee tämmönen, missä on monta tarinaa kerralla. Tässä kerron nyt viimeisen viikon ajan tapahtumista, kun bussasin siis, tai olin siis viiden miehen kanssa viitenä peräkkäisenä päivänä. Joten aloitetaan viime viikon torstaista. Kuvasin siitä itse asiassa Get Ready With Me videon, joka pitäisi olla nyt mun kanavalla. Jo, missä mulla oli semmonen ihana kukkaismekko. Olin menossa siis mun kaverin kanssa tämmöiseen tapahtumaan, missä mun kaveri oli DJ:nä. Se oli tämmönen queer iltama yhdessä baarissa, että siellä oli paljon niinkön muita transnaisia ja drag queens ja kaikennäköisiä ihmisiä. Ja sitten tää henkilö, ketä tän illan oli sitten suunnitellut, niin oli järjestänyt mulle mun kaverille sisäänpääsyn sinne VIP-tilaan, koska mä olin sille, että mä en niinku halua mennä sinne, tai mä en niinku jaksa olla siellä normaalien ihmisten seassa. Et mä olisin niinku VIP-tilassa ja saatiin sitten sinne koko illan ilmaisia juotavia. Oli tosi kiva ilta ja sitten loppui joskus ehkä 3-4 aikaa. Ja sitten puolet porukasta oli silleen, että et lähdetään niinku vielä toisen baariin jatkoille. Ja sitten puolet oli, että mennään niinku hotellin jatkoille. Ja mun kaveri oli sitten tässä kohtaa mennyt jo nukkumaan niinku monta tuntia sitten. Että mä olin vähän silleen, niinku, että en tiedä mitä pitäisi tehdä. Mutta sitten mä niinku ajattelin, että mä haluan vielä mennä hotellin jatkoille, koska sieltä sitten voisi niinku lähteä silleen nopeasti pois, jos siellä on tylsää. Ja ei tarvitsisi niinku maksaa baariin sisäänmaksua, eikä tulisi ainakaan niinku toivottavasti juotua sen enempää. Niin otettiin siitä sitten 2 taksia, mentiin hotellille, päästiin hotellille ja kaikki meni omiin huoneisiinsa. Ja mä olin silleen, että niinku, mihin mä menen nytten. Niin mä sitten päädyin tämän mun sen illan järjestäjän, sen miehen kanssa ja sitten mun kaverin eksän kanssa. Niinkö samaan hotellihuoneeseen, niin mä olin silleen, että okei, että niinkö tuleeks noin muut niinkö tänne vai, että mitä me nyt niinkö tehdään. Ja sit se oli silleen, että se järjestäjä oli silleen, että he on kyllä, musta, että ne on kyllä mennyt niinkö nukkumaan, että oli niinkö tässä tää ilta. Sit mä niinkö olin silleen, että okei, sit mä vaan niinkö näin sängyn. Mä olin silleen, että voiks mä olla hetken täällä, että mä oon niinkö väsyttävästi kannalla. Sit mä niinkö menin vaan siihen sänkyyn makamaan. Sit mun kaverin eksä se alkoi niinku aukoa päätään mulle ja mä en niinku muista, enkä vieläkään niinku tiedä, että minkä takia hän alkoi käyttäytyä sillä tavalla, että mä olin siellä niinku peiton alla vaan niinku näin, että okei, kiva, okei. Se siis niinku huusi mulle, että sä oon vitun ruma, sä luulet, että sä oot maailman parhaimman näköinen, että ketään ei oikeesti halua sua, sä oot typerä, sä luulet, että sä oot niin fiksu, mutta sä et oikeesti oo, sä luulet, että sä oot paras maailmassa, vaikka sä et oo, ketään ei tykkää susta. Mä olin silleen, että okei, thank you, okei, see you later. Ja se sit onneksi siitä lähti ja sit tää illan järjestää, se oli silleen, että haluuks mä, että mä nukun, niin kuin, että hän nukkuu sohvalla vai voiks hän tulla niin kuin viereen. Mä olin silleen, että niin kuin, ihan sama, että tuu vaan niin kuin tähän viereen. Niin sit mä niin kuin, laitettiin vaan telkkari päälle ja alettiin katsoa niinku telkkariin. Ja koska ei niinku väsyttänyt, mut silleen oli se maata. Sit mä oon silleen, että voidaanko me niinku cuddle. Et mä niinku siis tää mies ei ollut mun mielestä niinku mikään maailman komeen mies. Eikä semmonen niinku, että mä niinku kiinnittäisin hänen huomiota. Mutta sit kun olin siinä niinku sängyssä, mä olin silleen, että niinku, et voidaanko me niinku voiko se kutittaa mun selkää ja niin nukkuu lusikassa sylikkään. Sitten sanoin, että joo, totta kai. Ja sitten menin, kyllä sit siitä meni sitten pussailuksi ja tämmöiseksi. Mutta ei me tehty sitten muuta. Että hän sanoi, että hän on niin kolmen datein sääntö. Että hän ei niin suostu tekemään mitään ennen kolmansia treffejä. Mä ajattelin, että okei, okay, no et hyvä. Tai sitten niin pään sisällä mietin, että hyvä. Että se ei ainakaan sitten niin tuu yrittämään mitään. Että mä heräsin joskus 9 aikaa sieltä, mä olin nukut joku 3 tuntia. Me juteltiin kyllä koko ilta ja se oli kyllä ihan kiva ilta. Sitten mä olin silleen, että mun pitää nyt niin mennä kotiin. Kyllä tiedätte, kun se heräätte jostain niin random paikasta, teillä on darra ja
vähän känni päällä vielä. Sitten olette silleen, niin kuin, että ainut asia, mitä mä haluan olla päästä kotiin, suihkuun ja omaan sänkyyn. Eli missään random huoneessa. Niin tota, hän antoi mulle sitten hupparinsa. Mulla se täällä vielä. Hupparin päälle, laitoin sen päälle ja menin sitten siitä mun kaverin luokse eka ja sitten otin siitä taksin. Mut mun pitää nyt palauttaa toi huppari hänelle, niin mun pitää nyt huomenna vissiin. Onks se on perjantai? Joo, huomenna perjantai, niin mun pitää nähdä se. Tai mennään niinku drinkeille. Hän on viedä mut ulos treffeille, mut mä menen sinne vaan sen takia, että mä saan palautettu ton hupparin. Mut joo, oli ihan kiva. Kiva ilta ja kiva poika, mutta next one. Ja sitten perjantaina mulla oli tosiaan jarra, pääsin kotiin, kävin suihkussa, menin nukkumaan, nukuin ehkä joku 3-4 tuntia, heräsin joskus 5 aikaa. Ja sitten mä oon jutellut tämmösen yhden 38-vuotiaan miehen kanssa, siis jo 3 kuukautta. Mä näin hänet kerran ennen kuin mä lähdin tonne mun leikkaukseen, hän olisi nähnyt mut just sillä viikolla ennen kuin lähdin. Ja tota, mä olisin niinkuin FaceTime ja juteltu silleen, ei silleen aktiivisesti joka päivä, mutta silleen kuitenkin viikoittain. Ja se on tosi mukava, mutta musta tuntuu, että meillä ei niinku ole mitään yhteistä. Tai en mä tiedä, sen kanssa on tosi kiva tekstata ja näin, mutta silleen, en mä tiedä, se on tosi vaikeeta. Anyway, hän sit tuli joskus 7 aikaa ja me oltiin niinku sovittu, että okei, tää on niinku se ilta, kun me niinku tehdään, niinku harrastetaan seksiä. tai sille oli niinku, ei sulla mikään niinku sopimus, että joo, tänään ähkitään, mutta se oli semmonen niinku, kyllä tietysti flirttailun ja semmosen niinku pikkuvihjeitten niinkön kautta, niin kuin me molemmat tiedettiin, että tämä tulee tapahtumaan, ja mä olin sitten niin valmistautunut tähän. Ja sitten tuli se H-hetki, ja mä olin silleen, niin, että mä en niin välttämättä pysty tekemään tätä, koska mulla oli siis Darra oli niin semmoinen kokonaisvaltainen, ja niin se ajatus, että mun pitäisi niin tehdä jotain fyysistä, niin oli semmoinen, että ei niin kuin, ei sovi nyt tähän tilanteeseen, mutta sitten totta kai hänelle tuli semmoinen olo, että se on niinkuin hänen vika, kun hän oli, me oltiin niinkuin kerätä ottaa vaatteet ja kaikki pois, ja se oli niinkuin just niinkuin alkamassa. Ja sitten mä olin silleen, että mä halukkaan, joka on täysin siis mun oikeus, että mulla on täysin oikeus sanoa, että mä en halua, jos mulla on semmoinen olo, että mä en halua, että mä älkää ikinä pakottako itteenne tekemään jotain niin kuin seksiasioita, mitä te ette halua tehdä. Mä oon tosi ylpeitteisesti, että mä sanoin, että mä en halua, koska tota, vanha Soffe olisi ollut silleen niin kuin pakottanut itseni tekemään asioita, mutta mä sanoin, niin kuin, että ei ole todellakaan niin susta kiinni, että on siis niin kuin omaa vikaa, kun piti juoda ja valvoa niin myöhään, että tota, sori. Sitten se oli silleen, että ei hätää, että mennään alas katsoa leffaa. Sitten me katsottiin leffaa hetki, ja sitten me käytiin Mäkkärissä. Hän vei mut Mäkkäriin ja tultiin takaisin ja sit syötiin ja sit hän lähtikin. Sen piti olla koko yö, mut sit mä olin sillä, että mä haluan mennä nukkuun nyt, et sori. En mä tiedä jotenkin niinkään, vaikka mä oon aina niinkään, mä tykkään tosi paljon vanhemmista miehistä ja mun mielestä vanhat miehet on ihania. Ja meillä on 12 vuotta ikäeroa, mut jotenkin niinkään se oli niinkään liian niin kuin vanha, ja se ei kuitenkaan ehkä ollut semmoinen mun tyylinen henkilö. Ehkä nähdään jossain kohtaa vielä, mutta mä en niin kuin nyt. Oikeastaan ihan hyvä, että me nähtiin vielä kerran, koska mulla oli vähän semmoinen niin kuin epävarma, että onko tämä semmoinen ihminen, kenen kanssa mä haluan viettää enemmän aikaa, vai onko tämä joku niin kuin, onko se mun ajanhukkaa, niin musta tuntuu nyt semmoinen niin kuin varma tunne, että ehkä se ei ollut semmoinen henkilö, kenen kanssa sitten haluaisi jotain syvempää tai edes niin kuin seksiä. Hän sitten lähti, meni nukkumaan, heräsin lauantaina. Ja lauantaina meillä oli tosiaan raves. 12 alkoi siis tämmönen, niin kuin, mä en tiedä mikä on raveit suomeksi, mutta tämmönen niin kuin tanssi, tekno tapahtuma. Me mentiin sitten sinne vähän myös, me mentiin ehkä joku 4 aikaa. Meillä oli 2 tapahtumaa puukattu.
niin tuohon päivälle, että molemmat alkoi 12 ja molemmat loppu 11:30, niin 11:30 illalla. Ja me oltiin sitten, niin oltiin tässä, juotiin ja mentiin sitten sinne ekaan paikkaan joskus 4:00. Ja siellä oli tosi tylsää ja silleen niin kuin tuntui tosi hassulta olla kännissä niin kuin siihen aikaan. Ja se musiikki ei ollut niin kuin mikään semmoinen niin kuin, se oli vähän niin kuin pettymys, mutta sitten me oltiin siellä ehkä pari tuntia. Oltiin muutamat juotavat ja sitten me lähdettiinkin sieltä aika nopeasti sinne seuraavaan paikkaan. Se seuraava paikka oli ihan vitun lit. Se oli ulkona, mutta se oli semmoisessa niin kuin, se ennen kuin varasto, se on niin kuin jossain niin kuin sillan alla tyyliin. Ja sit se oli niinku katokset ja mut siellä satoi ihan sikana, kaikki oli litimärkiä, mulla oli mun pikkumehko päällä ja mun valkoiset lenkkarit ei ollut todellakaan valkoisia enää. Mutta se musiikki oli sit tosi paljon niinku kivempi ja siellä sitten ihmiset oli ihan niinku tosi sekasin ja oli tosi kivaa. Ja juotin sitten, juotin siellä sitten ja tanssittiin koko ilta. Sitten heti kun mä oikeastaan päästin sinne, niin yksi poika meni mun kaverilta, joka on siis mies, niin meni kysymään siltä, että hei, et onks toi niinku sun tyttöystävä? Ja sit mun kaveri oli sieltä, että ei, että hän on niinku sinkku mun tietääkseni. Sit se oli sieltä, että hän olisi niinku antanut high fivein, että jos olisi ollut, että koska mä oon niin kuuma, että hän tykkää niinku pitkistä tyttöistä, kenellä on isot tissit. Ja sit mä olin silleen niinku, että hi, mut se ei ollut mun mielestä, se oli tosi nuoren näköinen, se ei ollut mun mielestä semmonen, että taas sama juttu, että mä en kiinnittäisi hänen huomiota, jos hän tulisi kadulla vastaan. Anyway, siinä sitten ilta meni, enemmän juotavia, ja sitten hän tuli yhdessä kohtaa silleen, että tuu niinku tänne, että hän haluaa jutella mulle. Mä olin se, että okei. Ja sit se sanoi, että hän ostaa mulle drinkin, ja mä sanoin, että okei, käykää mulle vodka limppari, että voin juoda sellaisen. Ja hän sitten haki mulle, oli tosi kiltti, ja sitten tanssi. Se oli tosi kivaa, se oli niin kiva tanssia. Kun se niinku piti kiinni, koska mä olin aivan siis gone tässä kohtaa. Mä olin siis niinku tanssin niinku yhdessä kohtaa vaan tälle ja sit kaikki kysyi, että Sofia, onko sulla kaikki hyvin? Mä olin silleen, jees. Koska se piti musta niinku kiinni joka puolelta silleen, että mä en kaatunut, niin se oli tosi, tosi kivaa. Tässin sen kanssa me suudeltiin ja näin ja oli tosi kivaa ja sit mä niinku hänelle mä sit kerron, että kai sä tiedät, että mä oon trans, ja sit se oli sillä, että ei. Mä olisin, että sori, että mä niinku, että mä oon. Että olisi varmaan pitänyt kertoa sille niinku aikaisemmin, ja se oli sillä, että ei se mitään, että hän ei tiennyt, mut ei se niinku haittaa. Mä olisin, että okei, sit me vaan jatkettiin tanssimista. Mut sit hän lähti joskus tuntia aikaisemmin, mitä se tapahtuma loppui, kun hän oli sitten niinku seuraava tapahtuma. Sitten mä olin silleen, että okei, ehkä me nähdään sitten niinku myöhemmin jostain. Ja hän sitten lähti ja mä en sitten niinku ajatellut sen enempää sitä ja jäin sinne sit mun kavereiden kanssa tanssia ja sitten tosiaan loppu. Mä laitoin sille viestiä, että heitä nyt loppu, että missä oot. Sitten se oli silleen, että hän on niinku just menossa tänne vasta. Että hän on niinku jonottanut joku tunnin pari ja että hän on niinku nyt menossa sinne. Tai pääsemässä niinku sisään, että se loppuu 4:00. Kello oli tässä kohtaa ehkä joku 12:00. Ja mä olin silleen, että okei, että ehkä mäkin vielä sitten menen niinku johonkin, että jos me sitten nähtäisiin niinku myöhemmin. Sitten mun olisi pitänyt siinä kohtaa tulla tänne kotiin nukkumaan oman sänkyyn. Niinku mun kämpissä mun yksi kaveri, ne tuli tänne. Mun olisiko siinä kohtaa pitänyt tulla, mutta sitten mä olin silleen, että mä en halua, että mun ilta loppuu vielä. Niin menin sitten mun toisten kavereitten kanssa, etsiin niin jotain jatkopaikkaa. Me löydettiin, mentiin, jonotettiin, päästiin ovelle, noin silleen, että maksaa 10 sisään, mutta on ottaa vain käteistä. Mä oltiin silleen, että ei ole käteistä. Käveltiin joku 10 minuuttia sateessa, kaatosateessa, mulla oli pikkumekko päällä vaan. Pankkiautomaatille, mä olin siinä kohtaa silleen, että mä en kyllä välttämättä haluaisi mennä enää mihinkään, koska mulla oli niin märkä, mulla oli niin ruma olo, mulla oli kylmä, väsytti, nälkä, mä halusin sisälle.
Sit mä niinku ajattelin, että mä otin niinku taksin. Ootin taksi joku 10 minuuttia. Mun kaverit onneksi ootti mun kaa. Se perus, sit mä olin sieltä, fuck it, että mä menen nyt sit mun kaverin luokse, koska se asuu siinä lähellä. Niin tota, kävelin sinne ja sit mä otin sieltä taksin jossain kohtaa sitten. Pääsin kotiin, laitoin täällä pojalle viesti, että hei, että missä niinku oot, että mä tulin just kotiin, mä ajattelin mennä nukkuu. Sit se oli sieltä, että hän on vielä täällä niinku muutaman tunnin, että hän soittaa sitten, kun tota, se loppuu, että missä mä oon, että jos hän tulee. Mä olisin, että okei, ajattelin niinku tässä kohtaa, että tota, mitään ei tule tapahtumaan, koska niinku halusin mennä nukkumaan. Mutta kuitenkin en pesty mun meikkiä pois, enkä laittanut yökkäreitä päälle, että mä sit niinkään nukarin sohvalle. Ja sit mä heräsin 4:00, kun hän soitti mulle, että hei, että tää on nyt loppu, että voiks mä tulla nyt sinne. Ja sit mä olin silleen, että se, haloo, että joo, okei, okay, joo, hyvä. Ja sit niinkään sen jälkeen mä olin silleen, että oh my god, että kyllä tietty, kun herää ja ootte vielä kännissä joskus niinkään aamuyöllä. Ja mä olin silleen, että oh my god, että mä en niinkään vaatis pystykään tähän, että tota... Ja sit mä laitoin hänelle viestiä, että hei, että sopiks, että me niinkön nähtäis joku toinen päivä, että mulla on niin paha olo, että mä en niinkö pysty niinkön harrastamaan seksiä sun kanssa. Sit se oli sieltä, että eihän niinkö oo tulos niinkön seksin takia mun luokse vaan niinkö näkemään mua. Sit mä olisin, että no okei, sitten et tuu vaan. Sit hän tuli, se oli siis litimärkä, mä olisin, että voiko sä ottaa sun vaatteet pois. Me tultiin tänne sänkyyn ja me sen pyörittiin ja tehtiin sitä sun tätä, mutta ei niinkään itse tapahtumaa tapahtunut, mutta tota... Nukarettiin sitten, sit hän oli täällä johonkin ehkä 11 asti aamulla ja sitten hän lähti tosta ja... Ei me sitten hänestä sen jälkeen kuulunut mitään. Ajattelin ehkä laittaa hänelle viesti jossain kohtaa, jos tulee tylsää. Mut se oli kuitenkin tosi nuori, se oli 23 ja mä oon tosiaan 26. Niin ei ollut semmonen olo, että tästä niinku voisi oikeasti tulla jotain, mutta... Katsotaan, että mitä nyt tässä tapahtuu. Seurattiin toisiamme Instagramissa, niin... Voi olla, että jotain tulee tapahtumaan. Sitten sunnuntaina oli sitten ensimmäinen päivä, kun en suudellut ketään. Sunnuntai oli sitten kunnon darrapäivä. Siis naurattaa, siis niinkö... Akku loppui, niin tota, ajattelin, että mä nyt menen laittaa tälle pojalle sitten viestiä, tälle reivipojalle, että koska me mennään koirakävelylle. Tai siis laitoin sen viestin ja sitten huomasin, että hän olikin niinkun unfollannut minua Instagramissa, että tota, ei nyt ehkä sitten, tästä ei nyt sitten tullutkaan mitään. Mikä on vähän silleen upsetin, koska totta kai ikinä rejection ei tunnu hyvältä. Anyway. Maanantaina sitten menin tosiaan Brightoniin, mulla oli siellä toinen tämmönen klubi-ilta, minkä mä olin siis niin kuin hostamassa myös mukana. Ja Brighton on siis täältä Manchesterista noin 5 tunnin ajomatkan päästä, ja mutta 4 tuntia menee junalla, että pitää eka mennä Lontooseen, sit Lontoos vaihtaa tubella juna-asemaa ja sitten ottaa toinen juna Brightoniin. Et siinä meni sitten semmonen niin kuin aamupäivä. Ja sit mun kaveri, tai kaveri, tää mies, kenen kanssa mulla itse asiassa nää mun matchaavat tatuoinut täällä mun nilkassa, niin hän asuu Brightonin ihan niinku vieressä, niin me oltiin sit niinku monta kuukautta sitten silloin, kun tää juttu varmistui, että oltiin puhuttu, että en niinku nähtäis sitten, mut sit tässä on niinku nyt tapahtunut kaiken näköisen, niin mä en sit niinku ikin ilmoittanut hänelle, että mä oon niinku tulossa. Niin ei oltu tehty mitään suunnitelmaa, mut sit mä olin junassa, sit hän niinkö jostain kumman syystä laittoi mulle viesti, että hei, et miten menee, pitkästä aikaa, mitä kuuluu. Ja sit mä sanoin, että joo, et itseasiassa mä oon nyt niinkö just tulossa Brightoniin, että hyvää, mitä sulle, bla bla bla. Sit se oli, että oh my god, että onko se niinkö nyt, että hän ei niinkö yhtään muistanut. Ja mä olisin, että joo, että sori, että mä niinkö unohdin ilmoittaa, että mä oon tulossa, mut tosiaan niinkö, että oon siellä niinkö tän seuraavan yön. Sit se oli silleen, että hän haluu tulla niinkö näkemään mua. Sä sanoit, että mulla on kyllä aika tiukka aikataulu, ja hän sitten sanoi, että pitäisikö hän ottaa päivä, niin kuin se tiistai vapaaksi töistä,
että voiko mennä niin kuin hotelliin vai niin kuin mitä pitäisi tehdä. Sitten mä olin silleen, että en tiedä, että mulla ei ole niin kuin hirveästi aikaa tässä illalla, että jos sä haluat tulla niin kuin näkemään mua nopeasti, niin up to you. Tai sitten huomenna voidaan niin kuin nähdä, että pallo on sinun niin kuin käsissä. Tee päätä. Sitten se ei niin kuin vastannut siihen mitään. Sitten mä ajattelin, että en mä nyt niin kuin sit varmaan niin kuin nää häntä, mutta mulla oli sitten siinä niin kiireessä koko iltapäivät. En niin kuin edes kerännyt miettiä tätä miestä. Aloin meikkaamaan, laittautumaan iltaa varten. Niin sitten puolessa välissä meikkaamissa hän soitti mulle, että hei, mä oon nyt tulossa. Mä olin silleen, että what? Että niin kuin, en mä tiedä, että sä niin kuin oikeasti oot tulossa. Että joo. Että kunhan mä saan niin kuin vaan halata sua ja niin kuin sanoa hei sulle, niin se on kaikki, mitä hän tarvitsee. Mä olin silleen, että totta kai, laitoin sille osoitteen. Se sitten tuli ja se oli niin kuin, tiedätte, kun halatte jotain ihmistä ja se tuntuu, että olette niin kuin kotona. Mun tuli semmonen, kun mä halasin häntä, mä olin silleen, että mulla on niin kuin rauhallinen ja semmonen kotoisa olo hänen kanssaan. Ja me sitten siinä mentiin sitten mun huoneeseen. Pyörittiin siellä hetken aikaa. Suudeltiin. Ei tehty mitään tuhmaa, koska mulle niinkö sit meikit naamassa tässä kohtaa, en halua, että ne menee pilalle. Mutta olisin kyllä halunnut niin paljon tehdä hänen kanssa vaikka mitä, koska meillä on aina ollut hyvää good times. Mutta sanoin, että koska mulla ollut siinä muutama pari tuntia ehkä aikaa, niin en sit halunnut niinkö pilata meikkiä, enkä sitten stressata, että onko mä myöhässä tai en. Ja siinä kohtaa mun tuli myös semmoinen olo, että mä en edes halua niin mennä sinne iltatapahtumaan, vaan haluan viettää vaan aikaa hänen kanssa, mutta tiesin totta kai, että pitää mennä sinne. Mutta siinä sitten hän heitti sit meidät sinne venyylle, sinne tapahtumapaikkaan, ja se oli niin autoin sanoa sille hyvästi, kun ei me oltu nähty kuin muutama tunti, mutta mulla oli niinku semmoinen olo, että me oltaisiin oltu niinku yhdessä. Ja sitten kauan, ja mulla oli sitten siinä ilta kiirettä. Valmistettiin sitä meidän showta. Soundcheck, kaikki niinku lavajutut piti laittaa kondikseen ja näin. Ja me sitä aloitettiin se ilta, juonto meni ihan hyvin, tai se eka juonto, ja mä sitten niin menin siinä backstagein ja sen lavan ja oven ja smoking air tupakka-alueen, niin kuin siinä menin semmoista niin ympyrää, niin kuin sanomassa poika kaikille, tsekkaamassa, että kaikki on niin kuin hyvin ja kaikki menee just niin kuin pitää ja juontamassa ja myymässä lippuja ovella. Ja sitten yhdessä kohtaa mä olin sitten siinä ovella aika pitkän aikaa, ehkä joku tunnin, sen järjestäjän veljen kanssa. Meillä oli tosi hauskaa siinä. Sitten siihen tuli yksi mies sen kaverin kanssa. Kysyi, että mikä tapahtuma täällä on tänään. Ja sitten mä sanoin, että tää on vaan tämmönen niin kuin queer techno rave iltama. Ja se kysyi, että se oli joo, fucking beautiful, että sä oot niinku tosi kaunis. Mä olisin, että kiitos, että se on 14 puntaa, että maksatko se kortilla vai käteisellä. Ja sit se niinku maksoi ja mä olisin, että heippa, että nähdään sisällä. Ja en sit niinku ajatellut häntä sen enempää siinä. Ja olin sit niinku jatkoin sitä samaa rataa, että juonsin ja olin siinä ovella ja näin. Ja sit yhden kohtaa sulle se tullut tänne. Ja sit se niinku juteltiin siinä hetki ja kysyin, mikä nimi on. Ja jätin Instagramit sun muut. Ja sit mä olisin, että sorry, mun pitää nyt mennä. Ja mut sit siinä yhdessä kohtaa mulla tuli sit, oli semmonen hetki, että ei tarvinnut olla juontamassa, eikä tarvinnut olla ovella, niin sit tanssittiin siinä joku muutama puoli tuntia ehkä, ja oli tosi kivaa, ja se oli silleen, että hän on mennyt kotiin munkaan, että mihin me menen yöksi, ja mä sanoin, että meillä on niinku Airbnb tässä lähellä, että me ollaan menossa sinne, että voit totta kai tulla sinne niin jatkoille, jos haluat, ja jos sulla on mitään yöpaikkaa, niin voit tulla mun kanssa. Sitten se oli silleen, että hänen täytyy kertoa, että hän ei niin ekalla kerralla ikin tee mitään niin tuhmaa, että hän haluaa vaan niin cuddles. Mä olisin, että joo, totta kai mä tiesin mun päänsä sillä, että se oli niin vaan tämmönen niin iskurepliikki. Niin en niin uskonut häntä, mutta sanoin, että joo, totta kai, että niin mäkin. Juotiin sitten siinä, hän oli siis tosi kännissä. Anyway, otettiin sitten taksi, tai muut meni taksilla, ja sit mä oltiin silleen, että okei, että kävellään.
Ja käytiin hakea Subway ja sit me otettiin taksi sinne jatkopaikalle, missä mä olin siis niinku yövyin. Heti kun päästiin sinne, niin sedit meni niinku mun sänkyyn nukkumaan. Ja mä kävin sit sanoa vielä heipat kaikille, kun se oli tässä kohtaa kello oli joku 5:30 aamulla ja ne oli sit niinku vasta aloittamassa näitä jatkoja. Mä olin sillä, että mä tarvin niinku mennä nukkumaan, mutta emme sit tietenkään menty nukkumaan, että kyllä sit siinä. Oltiin sen miehen kanssa ylvalvella joku 2-3 tuntia, me mentiin sit joskus 8 tai 9 aikaa, sit nukahdettiin. Mä heräsin 10:00, ja mulla oli sanottu, että ei ole niinku mitään kiirettä aamulla, että voidaan niinku chillata, käydä kylvyssä, syödä aamulla rauhassa. Ja heräsin joskus 10:00, kaikki oli niinku hiljaista, ja sit jossain kohtaa alkoi niinku kuulua ääni, niin mä kävin sit aamulla alhaalla kysymässä, että hei, et mihin aikaan meidän pitää niinku lähteä täältä, että voisin käydä niinku suihkuun sinne, että babe, et meillä on niinku 20 minuuttia aikaa, että meidän pitää niinku olla ulkoon täältä. Se alakerta oli siis, niinku, mä en ole pitkään aikaa nähnyt niin sotkusta. Te olette täällä nähnyt, kun sotkusta täällä meidän talossa on, kun meillä on ollut jatkot tai juhlat. Se oli niin paljon pahempi, siis niinku niin paljon juotavaa, meikkiä, vaatteita, astioita, laseja, tuvakkaa, sotkua. Mä olin silleen, että oh my god, että meidän pitää niinku siivota täällä. Mut mä olin sit silleen, niinku, että mä haluan vaan niinku kotiin tässä kohtaa, koska ne ei ollut mun juhlat. Mä en niinku contribute tähän sotkuun niinku mitenkään. Mä haluan niinku vaan lähteä täältä kotiin. Menin kysyä sieltä mieheltä, että hei, että meidän pitää niinku lähteä täältä 20 minuutin päästä. Että onko sulla joku paikki, mihin sä voit mennä tai niinku, mitä sä haluaisit tehdä. Ja sit se oli silleen, että sen asui niinku Nottinghamissa, mikä on täältä joku tunnin junamatka, niinku etelään päin vähän sen. Eli niinku siinä matkan varrella Brightonissa tänne, niin että hän niinku ajaa, että hänellä on auto, että hän ajaa niinku kotiin tänään. Mä olisin, että okei, että onko sun niinku auto tässä jossain lähellä, että pääseekö sinne helposti, että niinku, et sun pitää niinku lähteä, että meidän pitää niinku täällä siivota näin. Sit se oli silleen, voisinko mä antaa sulle kyydin, niin kuin Nottinghamiin, niin sit sä voit ottaa sieltä junan Manchesteriin. Että olisi niin kiva jakaa automatka yhdessä. Ja mä olin silleen, mutta mulla on kyllä niin paluulippu kotiin jo. Ei se olisi niin järkevää. Sit sä olin silleen, että tehdään niin. Mä olin silleen, että okei, jos sä niin lupaat mulle, että sä tiedät mut niin Nottinghamiin, niin voidaan tehdä niin. Mä kävin niin sanoa alhaalla, että joo, että poika heittää mut niin kotiin, että mä haluan niin lähteä tää nyt asap, että mulla on niin huono olo. Kyllä tiedätte sen tunnon herättää darrasta ja on aivan siis niin hirvittävää. Varsinkin jos sulle kertaa, että nyt pitää niin lähteä ja te olette silleen, niin että haluatte vaan niin hengittää. Mä niin pakkasin nopeasti, mulla oli eiliset meikit vielä naamassa, glitteriä ja kaikkea. Kaikkea osa oli vitun hirveätä, pesin hampaat, laitoin tukan nutturalle, laitoin mun lökärit päälle. Ja mä olin silleen, että okei, lähdetään, pakkasin nopeasti. Ja siinä kohtaa mä olin silleen, että jos mä tästä päivästä selviin, niin mä selviin mistä vaan. Ja sit siinä matkalla, mitä mä luulin, että oltiin matkalla hänen autolleen, niin hän sanoi sit siinä kohtaa, että joo, että itse asiassa hän ei asu Brightonissa, tai se auto ei ole täällä. Että se on niin kuin paikassa nimeltä Little Hampton, niin mä olin silleen, että okei, että onko siinä tässä lähellä. Että se oli silleen, että joku niin kuin tunnin junamatka, mutta se on niin kuin ihan lähellä. Mä olin silleen, että jos mä olisin tietänyt tämän, niin en olisi todellakaan tullut. Mentiin sitten juna-asemalle ja mä siinä sitten siellä kysyin, että onko nyt ihan varma, että on ok. Että mä voin kyllä tässä niin kuin ottaa sen junan tuonne Manchesterin suuntaan. Sitten se oli, että joo, että tuu nyt vaan. Mä olin silleen, että okei, pääsin siihen junaan, vaihdettiin junaan, päästiin sinne. Sitten siinä junamatkan varrella se oli silleen, että hän vie sut Manchesterin asti, että ihan sama, että ei se ole kuin tunnin ajomatka niinkön sitten edestakaisin. Ja mä olisin, että ei sun tarvitse, että onko se varma. Se, että joo, että kyllähän haluaa, että pääsee niin kotiin turvallisesti. Ja mä olisin, että no, että kiitos, että kiva ajatus. Ja pääsin sitten sinne Little Hamptoniin. Ja hän oli sitten, siinä kohtaa hän sanoi, että mä annan sun rahaa taksiin, että me mennään mun äitin luvaksen nytten, että mun auto on siellä. Mä olin silleen, että oh my god, onko sun äiti kotona, että mä en nyt niin ollut valmistautunut siihen, että mä näen niin kenenkään vanhempia tänään.
Sitten sä olisit, että ei tietenkään, että se on niinkö muualla. Mä olisin, että okei, hyvä. Ja mut silleen, minkä takia sä et tuu siihen taksiin. Sitten sanoin, että sillä on niinku polkupyörä tossa taksijuna-asemalla, että hän polkee, mutta sen pitäisi olla niinku samaan aikaan siellä perillä kuin minä. Ja mä olisin, että okei, kai mä sitten niin menin tähän taksiin yksin, se sanoi sille osoitteen, niin mentiin sinne. Siinä kohtaa mä olin ihan varma, että se oli antanut mulle jonkun väärän osoitteen, että mä menin johonkin ihan outoon paikkaan, ja että se sitten niin vaan jättää mut sinne. No, pääsin sitten taksilla tänne kyseiseen osoitteeseen, ja hän sitten onneksi sieltä tuli pyörän kanssa jo vastaan, niin mä olisin, että ihanaa, pääsin hänen äitin asuntoonsa, ja hän meni kylpyyn ja mä olin silleen, että mitäs nyt sitten. Sitten mä kysyin, että voisin pestä mun naaman ja pestä hampaat. Ja freesauduin siinä sitten siellä kylppärissä. Ja sitten mentiin olkkariin, nukuttiin siellä ja tehtiin vähän kaikkea sun muutakin. Ja nukuttiin siellä kuin 2-3 tuntia. Sitten kello tuli jo 4 ja mä olin silleen, että meidän pitäisi varmaan niin lähteä, koska mä Manchesterin kuitenkin ajaa sen 5 tuntia täältä. Niin lähetäänkö? Sitten se että joo. Syötiin siinä nopeasti sitten vielä ja sitten mentiin. Ajattiin ja mä olin siis tosi väsynyt siinä kohtaa ja hän oli nukkunut tosi hyvin. Mutta mä en pysty niinku tarrasta ja kännistä nukkuu hirveän hyvin. Niin tämä mua väsytti, mutta sitten me niinku juteltiin siinä niinku, ei mitään intensiivisesti tai silleen niinku, ei ollut semmoinen koko ajan semmoinen kunnon keskustelu käynnissä, vaan se oli vähän semmoinen niinku väsynyt, että mitä sä teet ja mitä sä teet työksi, onko sulla kavereita, mitä sun perhe ja bla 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 ja missä käyt baarissa. Et se oli vähän semmoista niinku väsynyttä ja vähän semmoista niinku pakotettua keskustelua. Mutta oli tosi kivaa, että mä pääsin niinku hänen auton kyydissä ja se oli tosi kuuma. Siellä oli ilmastointia sen autossa, oli ihan sikakuuma, mutta se oli silleen niinku hot. Ja sitten annoin hänelle myös vähän rakkautta. Niinkön, siinä kun hän ajoi ja se oli tosi nootsi ja tuhmaa, mutta juteltiin siinä sitten ihan kaikesta niinkön parisuhteesta ja näin, ja hän sanoi sitten siinä jo, että hän ei niinkö ole etsimässä mitään niinkö parisuhdetta, että kun se on kuitenkin armeijassa töissä ja se on aina niinkö muutaman kuukauden poissa maasta, että ei se olisi niinkö mitään järkeä, että hänellä oli tyttöystävä muutama kuukausi sitten, mutta se ei niinkö toiminut, että hän ei ole niin kuin parisuuden ihminen. Mä olisin, että joo, että en mäkään, että mä en niin kuin etsi mitään. Mutta kyllä mä niin kuin halusin jossain kohtaa niin poikastavaa. Niin sitten me niin kuin juteltiin vähän syvällisiä siinä. Ja se sanoi, että kyllä sä varmasti niin kuin löydät jonkun, ketä rakastaa sua. Mä sanoin, että niin, ehkä. Mutta sitten mulla tänään on ollut, tai eilen oli oikeastaan paljon huonompi olo kuin mikä mulla on tänään ollut. Että mä sitten laitoin hänelle viestin, että joo, että kiitos, että tulit. Ja mä oltisin niinku juteltu, tai hän sanoi, että hän tulee Manchesterin niinku moikkaamaan mua, mutta mä vihaan, kun ihmiset ei tee semmoista niinku suunnitelmaa, että mä tuun tällä viikonloppuna tai tänä viikonloppuna, vaan se on semmoinen, että joo, että katsotaan, että jos mä oon siellä päin, niin tulen moikkaamaan sua. Ja sit mä olin silleen, että en laittanut mitään palloja hänen korinsa siinä kohtaa. Välillä mä aina mietin, että mitä vikamus on sillä, että ihmiset ei halua niinkön. Tää on siis niin hirveä ihminen tai tylsä ihminen, että ihmiset ei halua niinkön tutustua muun sen enempää tai viettää munkaan aikaa sen enempää. Vai onko se johtuuko siitä, että mä oon niinkö trans? Vai johtuuko siitä, että mä oon niinkö liian pitkä? Tai johtuuko siitä, että mä oon ruma tai mä en näytä kivalta? Vai missä johtuu, että ne aina loppuu tälleen niinkön seinään silleen. Mä en ikinä näe ketään niin kuin enempää kuin kerran tai kaksi maksimissaan. Ja se on välillä tosi turhauttavaa silleen, että mäkin nyt niin kuin mietin koko aika tässä, että niin kuin automatkaa, että mitä mun olisi pitänyt sanoa, mun olisi pitänyt olla hauskempi, mun olisi pitänyt olla positiivisempi, mun mitä sulle sitä tätä, koska totta kai silloin kun on darra, niin silloin se on niin semmoista niin kuin väsynyt juttu ja ei niin kuin juttu lennä. Varsinkin tuntumattomankaan. Mutta sitten toisaalta ihan turha miettiä tommosia asioita, koska sille ei nyt voi niinku tehdä mitään. Ja niinku en usko, että tästä nyt syntyy mitään vuosisadan rakkaustarinaa hänen kanssaan ainakaan. Mutta joo.
Eipä siinä sit muuta. Hänestä ei ole nyt, hän just laittoi viesti äsken. Mut semmos niinkun, ei niinkun mitään keskustelua herättävää viestiä. Niinkun sanoin, että en usko, että tästä mitään tulee hänen kanssaan, mikä on täysin fine mulle, mutta välillä mä mietin, että pitäisikö mun nyt sit vaan olla silleen juttelemat kenenkään kanssa, koska mulla aina tulee jonkun tämmösen miestapahtuman jälkeen tulee semmonen niinkun surullinen tai semmonen huono olo. Niin pitäisikö mun sit vaan olla niinkun näkemät yhtään ketään tai juttelemat yhtään kenellekään, koska aina käy näin. Mulla ei ikinä käy silleen niinkun hyvin, niin minkä takia mä sit niinkun kidutan ja kiusaan itteeni silleen. Tää tuli semmonen olo, että ihan turhaa mä niinkun teen tätä. Juttelen tai näen ihmisiä, koska aina käy huonosti ja aina tulee sydänsuruja ja näin. Mutta tämmöistä elämä välillä on sydänsuruja ja paljon suudelmia eri miesten kanssa. Kyllä mä tiedän, että tää tästä iloksi muuttuu joku päivä. Kyllä se kiitos siellä seisoo siellä lopussa jossain kohtaa. Laittakaa tuohon alle kommentteja, mitä mieltä ootte tästä, jotain elämän neuvoja. Onko teille käynyt tällä samalla tavalla, että olette viitenä päivänä suudellut viittä eri miestä? Miten? Laittakaa kommentteja, laittakaa videoideoita ja laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte tästä videosta. Ja me nähdään ensi kerralla, kun tulette takaisin tänne Soffen kanavan alle paratiisiin, joten siihen asti, ei kati, heippa! Bye!